No niin, kertoisitko katsojille, että kuka olet ja missä olemme? Joo, Toivasin Pekka ja olemme Varkaudessa Kämärillä jäähallissa. Ja mikä peli tänään täällä pelataan? Täällä pelataan kakkosdivisioonaa Varkis vastaan Lappeenrannan Peppoa. Miltä on pelit näyttänyt sinun mielestäsi? No kyllä sillä tavalla, että me pyritään edustuksessa niin kuin koko ajan niin kuin meillä peliä parantamaan, ja se meillä niin kuin on peli parantunut, että ihan hyvällä mielellä ollaan niin kuin tällä hetkellä menossa ja peli on parempaan suuntaan menossa. Mitä veikkaat, että miten tulee tänään käymään pelissä? No kyllä me kotivoittoa lähdetään hakemaan, mutta ihan nöyrin mielin mennään aina. Tsemppiä peliin ja kiitoksia! We'll be right back.
hieno voitto, niin lyhyet kommentit pelistä. Paljon maaleja sitä tuli, mutta tärkeimmät maalit tehtiin sitten ja voitettiin. Aika nihkeitä oli välillä. Ja sama kysymys. Joo, hyvin lähti peli käyntiin, että sitten tuo toinen erä oli vähän huonompi ja siinä vähän ote lipsi, mutta sitten petrattiin kolmanteen erään, se oli meillä tavoite ja siinä onnistuttiin, että heidät kolme pieni. Sitten tästä kaudesta, että minkälainen kausi teillä on ollut tälleen tiivistettynä? No, ihan hyvin, että tuossa joulun tiennoilla tuli vähän huonompi jakso ja nyt sitten tämä ollaan tämä toinen puolikas niin aloitettu, että jokainen peliä me ollaan voitettu. Hyvin on mennyt. Joo, kyllä voi komppaa siinä miettistä, että niin nousujohteinen kausi ja sitä ollaan tavoiteltu, että playoffia kohti kun mennään, niin se kausi olisi niin nousujohteinen. Paras virhe sitten silloin keväällä.